Voidaanko me jättää se vaan tohon? Joo. Mä tapoin mun kissani ihan samalla tavalla. Mitä siellä on? Se on yksi mun fani. Jumalauta. Jumalauta, jos bändin laulaja lähtee litomaan ja tulee takaisin 20 vuoden päästä tukka öljytynä ja hienoissa kuteissa, niin eikö se nyt jumalautan mukaan ole ihme? Sä et rakasta mua. Voi vittu. Sanoit, että sä rakastat mua yhä. Jos peiliin katsotaan, niin palottelu surmaa ja tässä kaikki ollaan. Antsa, mä tarviin sua, tajun. Sylisi lämpöön, pääsen pakoon maailmaan. Siellä rauhan viimein saan, käsi varsilla rakkaan. Pääsen pakoon maailmaan. Siksi kaipaan matalan kaipaan Espanjan katveeseen. Oijuvien palmujen